Tervetuloa taas mukaan tässä meidän jo 14. sosiaalilääketieteen katsauksessa. Joo, tervehdys. Tänään meillä on aiheena kaksi aika keskeistä juttua Suomen terveydenhuollossa ja lainsäädännössä. Raskauden keskeyttäminen ja sterilointi. Aivan. Nämä on sellaisia, joista tietoa kyllä kaivataan. Just näin. Ja ehkäpä juuri sinäkin haluat ymmärtää näitä säädöksiä ja sitä, miten prosessit menee vähän tarkemmin. Kyllä. Ja aihe on nyt tosi ajankohtainen, koska tähän raskauden keskeyttämiseen liittyvä laki, niin sehän uudistui aika isosti syyskuussa 2023. Joo, siitä on puhuttu paljon. Käydään siis läpi, että mitä se muutos ihan käytännössä tarkoittaa ja mitkä ne nykysäännökset on sekä abortin että steriloinnin osalta. Selkeä kuva nykytilanteesta on tavoitteena. Kyllä. Eli selvennetään, kuka ja millä perusteilla Suomessa voi saada raskauden keskeyttämisen tai steriloinnin ja mitä siihen sitten liittyy. Mennäänpä siis suoraan asiaan. Mennään vaan. Aloitetaan siitä raskauden keskeyttämisestä. Miten se tilanne nyt sitten muuttui sen lakimuutoksen myötä, erityisesti siinä ihan raskauden alussa? No, se merkittävin muutos on se, että ennen kuin 12 raskausviikko päättyy, niin keskeytyksen saa nykyään ihan vaan raskaana olevan omasta pyynnöstä. Ihan vaan omasta pyynnöstä. Kyllä. Ei tarvita enää mitään erillisiä sosiaalisia tai lääketieteellisiä perusteluja siihen, eikä myöskään useampaan lääkärin lausuntoa tähän varhaiseen keskeytykseen. Okei. Tämä korostaa tosi vahvasti sitä henkilön omaa itsemääräämisoikeutta. Joo, se on selkeä muutos aiempaan. Aivan. Ja se prosessi, se lähtee liikkeelle lääkärin laatimalla AB1-lähetteellä. Se on se virallinen pyyntö siihen toimenpiteeseen. Selvä. Eli prosessi on nyt paljon suoraviivaisempi ja perustuu omaan tahtoon sen ensimmäisen 3. aikana. Mutta sitten, kun se 12 viikkoa tulee täyteen, niin tilanne muuttuu. Juuri näin. Sen 12 raskausviikon jälkeen keskeytykseen tarvitaan aina Valviran, eli sosiaali- ja terveysalan lupa- ja valvontaviraston myöntämä erityislupa. Aina Valviran lupa siis. Miksi se muuttuu siinä kohtaa? Joo, aina. No siinä vaiheessa lainsäädäntö pyrkii tasapainottamaan sitä raskaana olevan itsemääräämisoikeutta muiden tekijöiden kanssa. Niin, kuten? No esimerkiksi sikiön kehityksen ja sitten myös toimenpiteeseen liittyvien terveydellisten riskien kanssa. Se lupa voidaan myöntää ainoastaan tietyillä perusteilla, jotka on laissa aika tarkkaan määritelty. Okei. Mitäs ne perusteet sitten käytännössä on? Voisitko antaa esimerkkejä? No esimerkiksi jos raskaana olevan on ollut alle 17-vuotias silloin, kun raskaus alkoi. Tai jos raskaus on saanut alkunsa rikoksesta. Selvä. Sitten myös, jos sen vanhemman oma sairaus vakavasti rajoittaa kykyä hoitaa lasta. Ja sitten on vielä se sikiöperuste, eli jos on vahva syy epäillä, että lapsella tulee olemaan vaikea sairaus tai joku ruumiin vika. Ja tällä perusteella voi mennä aika myöhäänkin. Joo, tällä sikiöperusteella keskeytys on mahdollinen tiettyin ehdoin, jopa sinne 24. viikolle asti. Entä ne kustannukset? Se voi mietityttää monia. Kustannukset menee ihan samalla lailla kuin muissakin julkisen terveydenhuollon palveluissa. Eli raskaana oleva maksaa itse ne normaalit poliklinikkamaksut tai sairaalan nuotopäivämaksut, riippuu vähän toimenpiteistä ja käyntien määrästä. Joo. Mutta tärkeää on muistaa, että jos on taloudellisesti tiukkaa, niin se ei ole este hoidon saamiselle. Maksujärjestelyistä voi aina neuvotella. Hyvä tietää. No niin, eli abortin saatavuus on selkeytynyt alkuvaiheessa, mutta myöhemmin vaaditaan sitten tarkempaa harkintaa ja se viranomaislupa. Miten tämä sitten vertautuu sterilisointiin? Sehän on kuitenkin pysyvämpi toimenpide. Aivan. Sterilisoinnin sääntely on huomattavasti tiukempaa juuri sen pysyvyyden takia. Joo, loogista. Se voidaan tehdä ainoastaan henkilön omasta harkitusta pyynnöstä. Ja silloinkin vain, jos joku niistä laissa määritellyistä perusteista täyttyy. Eli ei voi vaan päättää itse. Ei voi. Ja alle 18-vuotiaasta ei saa sterilisoida ollenkaan. Siihen toimenpideeseen haetaan sitten sellaisella ST1-lomakkeella. Se on se virallinen hakemus. Okei. Mitkä ne yleisimmät perusteet sitten on, että sterilisoinnin voi saada?
No, yhdellä lääkärin päätöksellä se onnistuu 2 aika yleisessä tilanteessa. Joko niin, että on täyttänyt 30 vuotta. Ikäperuste siis. Nämä liittyy ihan siihen elämäntilanteeseen ja ikään. Selvä. 30 vuotta tai 3 lasta. Entäs ne tilanteet, joissa tarvitaan enemmän harkintaa? Mainitsit, että joskus tarvitaan 2 lääkärin päätös. Joo, 2 lääkärin yhteinen päätös tarvitaan esimerkiksi silloin, kun raskaus ihan selvästi vaarantaisi hakijan hengen tai terveyden. Okei, terveydellinen syy. Tai jos muut ehkäisymenetelmät ei vaan jostain lääketieteellisestä syystä sovi. Ja sitten myös, jos sterilisointi liittyy transsukupuolisen henkilön sukupuolen juridiseen vahvistamiseen, niin silloinkin tarvitaan 2 lääkärin lausunto. Ja sitten vielä joissain tapauksissa tarvitaan Valvirankin lupa. Vähän niin kuin siinä myöhäisessä abortissa. Juuri niin. Se Valviran lupa tulee kuvaan niissä kaikkein painavimmissa ja ehkä harvinaisimmissa tilanteissa. Esimerkiksi. No esimerkiksi, jos on ihan perusteltu syy epäillä, että tulevilla lapsilla olisi todella suuri riski saada joku vaikea sairaus tai vamma. Tai sitten jos hakijan oma sairaus tai joku muu syy rajoittaa todella vakavasti sitä kykyä hoitaa lapsia. Selvä. Tämä Valviran lupaprosessi, niin se alleviivaa sitä, miten vakavana ja lopullisena toimenpiteenä sterilisointia kuitenkin pidetään. Kiitos tästä selvennyksestä. Eli jos tässä nyt vähän tiivistää, niin se keskeinen ero taitaa olla siinä, että varhaisen raskauden keskeytyksen saa nykyään aika pitkälti oman tahdon mukaan. Joo, ennen 12 viikkoa. Niin. Mutta sterilisointi taas vaatii edelleen ne tiukat laissa määritellyt kriteerit. Usein se liittyy ikään, lasten määrään tai sitten niihin terveydellisiin syihin. Juuri näin. Ja tästä nouseekin ihan mielenkiintoinen pohdinta meille kaikille, jonka voit ottaa tästä mukaasi. Kerro pois. No miettipä, miten nämä 2 erilaista lähestymistapaa, siis se itsemääräämisoikeuden korostus siinä varhaisessa abortissa ja sitten ne tiukat yhteiskunnan asetamat kriteerit siinä pysyvässä sterilisoinnissa, miten ne oikeastaan heijastaa meidän arvoja ja miten ne tasapainottelee yksilön oikeuksien, kansanterveyden ja eettisten kysymysten välillä täällä Suomessa. Tuo on kyllä hyvä pointti. Jää mietittämäksi. Kiitos tosi paljon tästä tiiviistä ja selkeästä katsauksesta näihin tärkeisiin aiheisiin. Kiitos itsellesi. Ja muistetaan sinäkin siellä, että voit jättää kommentteja ja kysymyksiä tämän keskustelun kommenttiosioon. Oikein mukavaa päivän jatkoa.